Elämä on joukko lähtöviivoja ja maaliviivoja. Yksi mun tavoite on, että mun työ olisi luonteva jatkumo sille, kuka mä oon. Täällä mä voin olla mun itteni pomo. Mä saan itse päättää, monelta mä aloitan ja monelta mä lopetan. Mulla on myös vapaus tehdä työtä siellä, missä mä haluan. Oman työn lähtökohtana on se, että pyritään löytämään asiakkaalle paras ratkaisu. Tässä auttaa, että on mahtavia työkavereita, joiden kanssa on luottamusta ja tuntuu, että ollaan samalla viivalla. Yhteistyö on meidän vahvuus. Ollaan tiivis yksikkö ja me ollaan enemmän kuin yksilöiden summa.